poikkeuksellinen tilanne tässä. Tietysti mulla en ole koskaan puhunut tulkin välityksellä ja varsinkaan sitä kieltä, mitä sä edustat. Mutta myös toisella tavalla, jotenkin ensimmäistä kertaa mä jotenkin koin, että mä en tiedä oikein mistä mä puhun. Siis luterilaisessa kirkossa on se hyvä puoli, että meillä on aina tekstit, kirkkovuosi, joka määrää mitä puhuu, mutta tänään jotenkin tässä mulle tuli semmoinen iso kysymysmerkki, mistä mä puhun. Ikindi kibazo rero urebye n'ubwambere byambaho guhagarara urusengero ntazi ibyo nduvuga kuba kenshi mu maruterene bafite ibintu runaka bajya kubwirizaho buri mwaka mbese mu gihembwe runaka ariko buno nta bintu mbese by'ibipapuro mfite ntabwo mbese nzi ibyo nduvugaho. Niinpä mä ajattelin, että vastuu siirtyy kuulijalle. Siis none se ntekereza yuko mwebwe ubwanyu ni mwe muri bumubwira ibyo mushaka tuvugaho. Tässä tapauksessa sillä tavalla, että te saatte valita. Mulla on kaksi saarnaa ja toinen liittyy vähän niin kuin itsenäisyysajatukseen ja toinen menee vähän niin kuin etukenossa tuonne joulua kohti. Ahangaha mfite ibibwiriza bibiri. Ikibwiriza kimwe kiravuga ikigendanye no kwishyura ukizana, ikindi kigendanye n'ibyerekeranye na Noheli. Kummasta te haluatte kuulla? Ni ikihe mushaka kumva muri byombi? Äänestys. Äänestys. Itsenäisyysajatuksista haluan kuulla. Ndashaka kumva ku kibwiriza cyo kwishyura ukizana. Se voidaan sanoa, että se on jo enemmistö tähän. Ndabona ko abenshi aribyo bashaka kumva ibya Noheli nawe tugiyemo. No niin, huojensitte minut. Eli mä näen Johanneksen evankeliumin 18. luvusta ja sieltä jakeet 31-36. Tutangira muri Yohana igice cya 8 murongo wa 31 kugera kuri 36. Niille juutalaisille, jotka nyt uskoivat häneen, Jeesus sanoi, jos te pysytte uskollisina minun sanalleni, te olette todella opetuslapsiani. Te opitte tuntemaan totuuden ja totuus tekee teistä vapaita. He vastasivat hänelle, me olemme Abrahamin jälkeläisiä, emme me ole koskaan olleet kenenkään orjia. Kuinka voit sanoa, että meistä tulee vapaita? Jeesus vastasi, totisesti, totisesti, jokainen, joka tekee syntiä, on synnin orja. Orja ei pysy talossa ikuisesti, mutta poika pysyy. Jos poika vapauttaa teidät, te olette todella vapaita. Haravuga ati nuko Yesu abwira abayuda bamwemeye ati nimuguma muri nge ijambo ryanjye muzaba abigishwa banjye nyakuri namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzababatura. Baramusubiza bati ko turi urubyaro rwa Aburahamu akaba ari ntabwo twigeze na hato kuba imbata z'umuntu wese, none uvugiye iki ngo tuzabaturwa? Yesu arasubiza ati ni ukuri ndababwira yuko umuntu wese ukora ibyaha akaba ari imbata y'ibyaha. Imbata ntiba mu rugo iteka, ahubwo mwene nyirarwo niwe urugumamo iteka. Nuko umwana n'ababatura muzaba mubatuwe by'ukuri. Ei se ole ihmisessä, se on korkeammas kädessä, sanoo alikersantti Mäkilä Väinölinnan tuntemattomassa sotilaassa, teoksessa, jolla on vankkumaton asema meidän mielikuvissamme Suomen itsenäisyydestä. Mikä yhteys Mäkilän sanoilla ja maamme itsenäisyydellä voisi sitten olla tuohon lukemaani evankeliumiin? Ntago hari umuntu wavuze ati ntago biri mu muntu cyangwa se biri mu muntu mu burema bwacu kwishyira hejuru cyangwa se kumva ko turi hejuru no kwirya cyangwa se kwikunda. Noneho hari undi muntu wagize icyo abivugaho ku byerekeranye no kwishyura ukizana bya Finlande byabaye nyine muri Finlande, none ari kugereranya bino bintu byombi. Evankeliumissa Jeesus puhuttelee niitä juutalaisia, jotka kuten teksti mainitsee, uskoivat häneen.
Eli opetuslapsi, jos punnitaan suhtautumisessa hänen sanansa, usko syntyy niin kuin Paavali opettaa kuulemisesta, mutta kuulemisen synnyttää Kristuksen sana. Ahangaha rero Yesu yabwiraga abamwizeye bari bazi ijambo rye abigishwa be, ariko rero nk'uko twumvishije kwizera kuzanwa no kumva ayo magambo no kubishyira mu bikorwa bikadugira aba Yesu Kristo. Uskon suhteessa Jeesukseen ihminen kohtaa sekä totuuden itsestään että totuuden Jumalasta. Totuuden itsestään luotuna, mutta syntiin langenneena, totuuden Jumalasta luojanaan ja lunastajanaan. Ihmisestä tulee armahdettu syntinen, totuus tekee hänet vapaaksi. Rero ni ukwizera ukuri ya mu mishyikirano y'abantu tujyana hagati yacu, tukizera ukuri muri twebwe, tukiyumvamo nyine muri twebwe ukuri, kandi tukizera ukuri mu Mana, twemera ko turi n'abanyabyaha, noneho twamara kwizera ukuri kukatubatura. Puhuessaan totuudesta Jeesus ei tässä tarkoita mitään erityistä oppia, ei edes pelastusoppia, vaan nimenomaan uskon suhdetta häneen. Ahangaha Yesu rero icyo yavugaga ntabwo yavugaga ukuri nk'ikintu cyo kwigishwa muri rusange, ahubwo icyo yashaka kuvuga ku byerekeranye no kumwizera kandi no kubaturwa, mbese binyure mu jambo rye. Juutalaisten kuulijoiden esitettyä vastaväitteensä Jeesus täsmentää, mitä hän tarkoittaa vapaudella. Abayuda rero bamaze kubaza bati ese ko turi Aburahamu ko twabatuwe, Yesu yasasobanura neza icyo yashatse kuvuga. Jokainen, joka tekee syntiä, on synnin orja. Orja ei pysy talossa ikuisesti, mutta poika pysyy. Jos poika vapauttaa teidät, te olette todella vapaita. Yesu yarabwiye bati ukora icyaha wese aba ari imbata yacyo, kandi abasobanura yuko nta undi muntu ugomba kubavana mu bwobata bw'icyaha bitari Yesu ubwe. Kuulijat tiesivät varsin hyvin jo Abrahamin historiasta, että poika Iisak jäi taloon, kun orjan poika Ismail lähti talosta. Abantu babyumvaga rero bari bazi amateka ya Aburahamu cyane, kuko kubyerekeye na Isaka bari bazi yuko Isaka umwana wa Aburahamu nyine wanyawe yagumye mu rugo, ahubwo umwana w'imbata kazi cyase w'imbata Ismaeli kariwe wasohowe arirukanwa. Tässä yhteydessä Jeesus tarkoittaa kuitenkin ensisijaisesti itseään, mutta myös niitä, jotka hän tekee vapaiksi, hänen seuraajiaan. Ahangaha cyane rero Yesu yashaka kwivuga ubwe, ariko ashaka kuvuga n'abandi bantu bose bazabatura cyase abazamukurikira. Synnin ehdolla elämänsä elävä on vanki, ja siitä vankilasta hänet voi vapauttaa yksin Jumalan poika. Rero kuba mu byaha bitugira imfungwa cyangwa se imbata, kandi mu iyo pirizo twavanwamo n'umuntu umwe gusa, ari we Yesu Kristo. Itsenäisyyspäivä on meidän kirkkovuodessamme otsikoitu sanoin kiitos isänmaasta. Eli se muistuttaa, että tämän maan itsenäisyys ei viime kädessä ole Antero Rokan kaltaisten sotasankarien, vaan kaikkivaltian Jumalan ansiota. Ku munsi wo kwibohora rero twe dukunda kubwiriza ikintu kivuga ngo data warakoze kubw'iki gihugu. Muri make cyo dushaka kuvuga ni ukuvuga yuko kwibohora kw'iki gihugu bitari mu bantu mu ntwari zakirwaniriye, ahubwo biri muri Yesu wazinyuriyemo, cyangwa se Yesu wadufashije tukaba twibohora. Niin, ei se ole ihmisessä, se on korkeamman kädessä. Eli itsenäistyminen ensimmäisen maailmansodan myllerryksissä, veljessodan kahtia repimän kansan yhdistyminen ja ylivoimaisen vihollisen valtausyrityksen torjuminen talvisodassa. Ahangaha rero impamvu tuvuga ngo ntabwo biri mu maboko y'abantu urebye ibintu byabaye, intambara kabiri y'isi yari kuba, natwe ubwacu afini turarwana hagati yacu, kandi turi kurwana n'abantu bakomeye cyane baturusha amaboko, bigaragara yuko twe ubwacu ntabwo twari kubyibashisha tudafashijwemo n'Imana. Torjuntavoitto Kannaksella kesällä 1944 lähes tyhjin käsin, 500,000 pakolaisen asuttaminen, sotakorvaukset, se miksi Stalin säästi avuttoman Suomen ja miksi venäläinen valvontakomission johtaja armahti Suomea, vaikka hänet tunnettiin Viron pyövelinä. Nämä ovat kaikki Jumalan suuria ihmeitä. Ahangaha hari ibitangaza byinshi Imana yakoreye muri iyi ntambara, birimo intambara yo barwanira mu gace ko nta kwibuka,
iyo ntambara yari ikomeye habuze gatoya gusa ngo batsindwe, ariko Imana yabafashe baratsinda, nubwo havuyemo igice cya miliyoni cyabaye impunzi babashaga gutuza no kwakira neza, kandi bafashijwe n'undi mugabo nawe wari umenyerewe nk'umugabo mubi wabaga nko muri Estonia, kandi mbese wari umenyerewe nk'umuntu ubarwanya, ahubwo yarabafashije. Aho ni igitangaza cy'Imana. Eli kiitos Jumalalle kuuluu siis paitsi niin kuin laulunkirjoittaja sanoo, kiitos kauniista maasta, kylistä metsistä, virtaavista vesistä ja isien sisukkaasta työstä, myös itse vapaudestamme ja itsenäisyydestämme. Kansamme itsenäisyys on Jumalan lahja. Tugomba gushimira Imana rero, bitari gushimira ku gihugu cyiza gusa, ku gihugu cyiza dufite, ku mashamba meza dufite, ku nzuzi n'imigezi bitemba, ahubwo tugomba gushimira Imana no kuba turi twarabatuwe, tukaba turi n'igihugu cyigenga. Itsenäisyytemme meille lahjoittava Jumala ei kuitenkaan ole mikään juhlamenojen pääohjaaja Jumala, pitopalvelu Herra. Hän ei ole suomalaisen yhteiskunnan suojeluspyhimys, joka nostaa peukkua, kun itsenäisyyspäivän juhlavastaanoton ansioitunut vieras nostaa poolilasinsa vapaudelle ja itsenäisyydelle. Rero Imana yaduhaye ubwigenge, ntabwo ari Imana igenda muri ibi bitaramo byo kuvuga ngo bakoze ibitaramo byo kwigenga ngo igende izamure icupa ry'inzoga ngo tunywere ku bwigenge bwacu, twishime, twambare neza. Ntabwo ari Imana nk'iyo ngiyo. Hän on Jumala, joka on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vai saisi iankaikkisen elämän. Ahubwo ni Imana ikomeye, Imana yadukunze cyane ikemera kuduhereza umwana wayo w'ikinege kugira ngo uzamwizera wese atazarimbuka, ahubwo azahabwa ubugingo buhoraho. Hän on Jumala, joka on poikansa Jeesuksen Kristuksen tähden vapauttanut meidät synnin, kuoleman ja pahan vallasta. Ni Imana binyura mu mwana wayo Yesu Kristo yatubatuye mu mbata z'icyaha, ikadukiza urupfu ndetse ikadukiza n'imigambi y'ikibi. Eli itsenäisyytemme ei siis ole Jumalalle mikään itse tarkoitus. Suomi ei ole sen lähempänä hänen sydäntään kuin mikään muukaan maa. Jumala ei ole lahjoittanut meille itsenäisyyttä sen tähden, että meillä olisi länsimainen demokratia, ilmaisun vapaus, oikeusturva sekä kansalais- ja ihmisoikeudet. Rero kuba Imana yaraduhaye ubwigenge, ntabwo yaduhaye ubwigenge ngo tube ngo mbese biba bivuze yuko wenda ikunda Finlande kurusha ikindi gihugu cyari cyo cyose, twese dukunda kimwe. Ntabwo yaduhaye ubwigenge ngo tube demokarasi cyangwa se tube igihugu wenda kiyoboye ibindi mu isi. Hän on säätänyt kansoille määräajat ja asuma-alueiden rajat, jotta, niin kuin apostolien tekojen kirjoittaja kirjoittaa, ihmiset etsisivät Jumalaa ja kenties hapuillen löytäisivät hänet. Ahubwo ni Imana yaduhaye ubwigenge kugira ngo bube nk'indi mpano mbese yo kwitekerezaho no kuba twareba ukuntu twahindura mu bigenzereze yacu, nk'uko Pawulo yabivuze ati ngo bazashakisha Imana batayibona, bahumagire cyane kugira ngo bayigereho. Eli isänmaamme oman rakkaan itsenäisen Suomemme tärkein tarkoitus on siis oikeastaan antaa meille mahdollisuus etsiä ja löytää varsinainen isänmaamme Jumala ja hänen valtakuntansa. Muri make icyo Imana yakoreye kuduhereza ubwigenge no kuduhereza kwishura ukizana, ni nko kuduhereza andi mahirwe yo kwitekerezaho no gutekereza kuri bagenzi bacu, ariko cyane cyane gushakisha Imana bigishoboka n'ukuri kwayo. Todellinen vapaus ja itsenäisyys ei ole kansallisen itsemääräämisoikeuden, vaan Jumalan ehdottoman rakkauden ilmaisun vapaatteen Jeesuksen Kristuksen ristikuoleman ja ylösnousemuksen varassa. Kwishura ukwizana ntabwo ari uko ukwiza cyane, ntabwo ari uko igihugu muri rusange, ahubwo ni uko guhabwa amahirwe yo kuba twasenga ntawe twirukaho, twabwiriza ubutumwa kandi tukanagura imikorere yacu. Vain Jeesus voi tehdä meistä todellisesti vapaita ja itsenäisiä. Yesu wenyine niwe watugira abishyira tukizana, Yesu wenyine niwe watubatura mu cyaha no muri ibintu byose. Evankeliumissa Jeesus sanoi, jos te pysytte uskollisina minun sanalleni, te olette todella opetuslapsiani. Te opitte tuntemaan totuuden ja totuus tekee teistä vapaita. Muri Bibiliya niho Yesu yavuze ati nimunyumvira by'ukuri mukumvira n'ijambo ryanjye, nzabagira abigishwa banjye nyakuri kandi muziga kumenya no kumenya ukuri.
jos te pysytte uskollisina. nimuguma mu byizera by'ukuri. Jos te pidätte kiinni siitä, minkä te uskoon tullessanne saitte. Nimukomeza icyo mwahawe mucyakira agakiza. Eli usko ei ole vain hetken impulssi, vaan Kristuksen sanassa pysymisen prosessi. Sillä hänen sanansa on, niin kuin psalminkirjoittaja sanoo, lamppu, joka valaisee askeleeni. Se on valo minun matkallani. Kuguma mu by'Imana rero ntabwo ari ibintu by'agahe gato cyangwa se ibintu by'impindagurika, ahubwo ni ukugumamo by'ukuri kandi ukagumamo hafi ubuzima bwawe bwose, nk'uko Zaburi bivuze ati ni itabaza rimunikira ibirenge byanjye, ni kwizera cyangwa se kuguma mu by'Imana ni umucyo mu rugendo rwanjye. Ja juuri tämä prosessi, Kristuksen sanassa pysyminen, merkitsee sotaa, todellista talvisotaa. Ahangaha rero kuguma mu by'Imana by'ukuri ni intambara ikomeye cyane. Vihollinen ei tosin nyt ole itänaapurimme, vaan tämän maailman ruhtinas, jolla on liittolainen meidän jokaisen omassa sisimmässämme. Ino ntambara ikomeye rero ntabwo ari intambara yo kurwana turwanye iki gihugu cy'iburasirazuba kitwegereye, ahubwo ni intambara yo turwana n'umwanzi ukomeye cyane kandi ufite ububasha burusha abandi banzi bose. Olemme sotatilassa henkivaltoja ja voimia vastaan, tämän pimeyden maailman hallitsijoita ja avaruuden pahoja henkiä vastaan, kuten Paavali Efesolaiskirjeen 6. luvussa ilmaisi. Nk'uko Paulo yabivuze, yaravuze ati ntabwo turwana n'abafite amagufa n'umubiri, ahubwo turarwana n'imyuka yahera mu ijuru kandi n'imyuka ikomeye cyane. Paleltumisvaarassa eivät nyt ole jalat ja kädet, vaan sydämet. Puutetta ei ole elintarvikkeista, vaan siitä, joka antaa elämän leivästä, Kristuksesta. Ibyo tuzabura ntabwo ari nk'ibyo wabura mu ntambara, ibyo kurya cyangwa se by'umubiri bidukomeza no kudufasha gukomera, ahubwo tuzabura iby'umwuka n'ubumenyi by'ukuntu twarwanya ibintu bya imyuka mibi. Maatamme on kohdannut valtava pakolaisongelma. Igihugu cyacu cyahuye n'ikibazo gikomeye cy'impunzi cyangwa se cy'ubuhunzi. Miljoonat pakolaiset ovat jättäneet kotinsa ja päätyneet vieraalle maalle. Amamiliyoni y'abantu yagiye asiga ibintu byabo akaza muri iki gihugu cyacu cy'ubuhungiro. Miljoonatko saatat kysyä? Eihän maahamme ole vielä tullut kuin joitakin ehkä kymmeniä tuhansia pakolaisia. Abantu barenze miliyoni bagiye basiga ibintu byabo, ariko nubwo twe dufite iki kibazo, twe muri iki gihugu cyacu ntabwo haje abantu barenze 10,000. Aivan, mutta puhunkin siitä suuresta joukosta, joka on painut varsinaisesta isänmaastaan, Jumalan valtakunnasta, jonka kansalaisuuteen heidät on ainakin nimellisesti kasteessa kerran liitetty. Hariho n'abandi bantu benshi bahunze ubwami bw'Imana, tuvuge abantu barabatijwe mu nsengero runaka cyangwa se barakiye gukira bakaba barahunze insengero z'Imana. Liian moni meistä suomalaisista on irtautunut omista hengellisistä juuriltaan ja lähtenyt pakolaisiksi vieraaseen maahan. Abenshi mu bantu b'abafini twabashije kwitandukanya n'amadini abantu benshi babashije kwitandukanya n'amadini yabo bagahungira mu gihugu muri ino si cyangwa se muri ino si y'ubuhungiro. Liian moni suomalainen on ottanut elämänsä keskipisteeksi jonkun muun kuin Jeesuksen omistamisen, menestymisen, vallan, ammatin, ihmissuhteet, päihteet tai seksi. Liian moni on hukkunut matkalla. Abenshi mu bantu batuye muri iki gihugu ubuzima bwabo ntabwo bushingiye kuri Yesu, kugira bushingiye kuri Yesu, bushingiye ku bintu bimwe byinshi bitandukanye, amashuri, inshuti, ubusambanyi, ibiyobyabwenge n'ibindi bintu byinshi bitandukanye. Rakkaat ystävät, kaikenlaisen ihmissalakuljettajien tenhoavat puheet paremmasta elämästä vieraassa rauhallisessa maassa on silkkaa pötyä. Mbese ahangaha mu bintu by'Imana hakunda kubaho abantu batwara abandi bwihishwa, hakabaho n'ibintu by'ibikorwa cyane. Jeesus on lupauksessa mukaan tullut antamaan elämän, yltäkylläisen elämän. Vain hän voi antaa meille todellisen rauhan. Jos poika vapauttaa teidät, niin kuin tuossa tekstissä sanotaan, te olette todella vapaita.
Yesu rero nk'uko yadusezeranyije yaje kudufasha no kuduhereza ubuzima buhoraho nk'uko yarahanditswe iyo umwana ari wenyine uko batuye niho uzabaturwa by'ukuri. Hän jätti kotimaansa taivaan, ei kuitenkaan pakolaisena, eikä paremman elämän toivossa, vaan rakkaudesta meihin. Nk'uko twese tubizi Yesu yashyize urugo rwe cyangwa se yashyize igihugu cye ari ryo juru, ntabwo yaje nk'impunzi cyangwa se ntabwo yaje nk'umuntu ushaka kugira ngo abone mu inosi ubuzima bwiza burenze ubwo yari afite, ahubwo yazanywe n'urukundo. Hän luopui omastaan, otti niin kuin Paavali Filippiläiskirjeessään sanoo orjan muodon ja tuli ihmisten kaltaiseksi. Hän eli ihmisenä ihmisten joukossa. Hän alensi itsensä ja oli kuuliainen kuolemaan asti, ristin kuolemaan asti. Yasize ibyo yari afite byose, ahubwo nk'uko Pawulo yabyanditse ngo yigize nk'imbata, afata yigera nk'umuntu, afata ishusho y'umuntu, aba mu bantu bagenzi be kandi yicisha bugufiya cyane. Ja tämän kaiken hän on tehnyt meidän syntiimme tähden, jotta me voisimme olla osallisia hänen valtakunnastaan ja jotta meillä hänen valtakuntansa kansalaisina olisi todellinen vapaus ja itsenäisyys. Yicishije bugufi kugeza aho yapfiriye ku musaraba, kandi byose yabikoreye ku bwacu kugira ngo natwe tuzagira amahirwe yo kuba twabasha kuzagera muri ubwami bw'ijuru bwadutegurira. Tähän vapauteen ja itsenäisyyteen meidät Jumala on kutsunut Jeesuksen Kristuksen ristikuoleman kautta Golgatan ristillä. Ja siihen meitä tänäänkin Kristuksen sanan kautta kutsutaan. Kun me Herran rukouksessa rukoilemme tulkoon sinun valtakuntasi, me emme ilmaise sitä, etteikö hänen valtakuntansa vääjäämättä tulisi. Se tulee, mutta tuleeko se meidän sydämiin? Uku kwishura kwizana no kubaturwa Yesu yabikoreye ku bwacu kugira ngo duhamagarwe, kandi na n'uyu munsi ijambo ry'Imana binyura mu ijambo ry'Imana cyangwa se binyura muri Yesu Kristo twabasha guhabwa ijambo ubwami bwayo, nk'uko tuye dusenga tukavuga duti ubwami bwawe buze. Ntabwo bivuze ngo ntabwo buzaza, ahubwo ni koko buzaza. Ahubwo icyo tugomba gusaba ntabwo ari ukubisengesha umunwa gusa, ahubwo tugomba kuvuga ngo ubwami bwawe buze no mu mitima yacu, ko duhagaze nuko bukeye nuko bwije mu buzima bwacu. Amen. Amen.